kylhien järvien loiskintaa. Meidänpä mainetta mainivat nuot, koskien ärjyt ja surkeat suot. Meidänpä vapautta vaarat on nää, meidän on laulua lahtien pää. Meille myös kevätkin keijunsa toi, rastas ja metso täälläkin soi. Meidänpä vapautta vaarat on nää, meidän on laulua lahtien pää. Meille myös kevätkin keijunsa toi, rastas ja metso täälläkin soi. Taivallie hankala olkoon vaan, luonto lie kitsasis kilpaillaan. Kolkassa synkeän syntymämaan, pirttimme piilköhön paikoillaan. Vainojen virrat voi vaijatkaan, rapparit ryövärit kaiotkaa. Miekka ei tarvis tarmoa vaan, puolesta hengen ja heimon ja maan. Vainojen virrat toi vaijatkaa, rapparit ryövärit kaiotkaa. Miekka ei tarvis tarmoa vaan, puolesta hengen ja heimon ja maan. Nosta jo rintasi maausko uus, taannuta taika ja vanhollisuus. Maamies muista, miss onnesi on, riihesi rikkaus riippumaton. Kainuun kansa arpasi lyö, missä on ryhtisi kunniatyö. Meidän on uudesta luotava maa, raukat vain menkööt. Raukat vai menkööt mertentaa. Yes. No. Tämä oli Nälkämaan laulu. Kerropa siitä, oliko teillä riittävästi ruokaa siellä evakkomatkan jälkeen, siellä, kun te menitte sinne Kuusjärvelle? No kyllä, sitä kun ne antoivat niitä kaikenlaisia sitten, mikä se nyt olikaan semmoinen. Oliko se kuponki? Kuponkia jakovat sitten siellä. Evakoille. Niin, kunnan talolta jaettiin niitä kuponkia sitten. Ja, niin, ja sitten niin, oliko se vaan niin kuin evakkoperheelle? No evakkoperheelle se oli. Niin kuin. Ja mitä niillä sai sitten tehdä? No sai sitten sokeria ja ruisleipää ja, tai jauhoja. Ja ilmaiseksi? No siinä oli se määrätty määrä, sitä sai sillä kupongilla. Niin okei. Okay. Sitä piti pihistää sitten vaan, että sitä ei nyt sitten älyttömästi syöty ja juotu sitten tai muuta. No kyllähän siinä kahviakin taisi olla, vai oliko sikurikahvia niin, se niin taisi joo olla, että ei se ollut varsinaista kahvia. Ettei, mutta ruoka oli vähissä. No vähissä se oli, ja sitten kun tuli kesä, niin sitten päästiin, että kun marjoja kerättiin ja sieniä kerättiin, niin sehän oli. Siitä sai sitten särvintä lisää. Niin, se oli ilmaista ruokaa metsästä. Ilmaista ruokaa sitten. Mutta oliko teillä perunamaa omaa tai joku? No kyllä sinne sitten sai sitten semmoisen pienen läntin sieltä. Ja
sieltä rupesi syksyllä saamaan sitten jo perunaa, niin mikä siinä sillä oli. Aina ja lisää tuli sitten ruokaa ja sitten kun oli monta syöjää, niin se hupeni äkkiä se peruna. Ai jaa. Siis oliko teillä, niin kuin, oliko siellä nälkää ja köyhyys? No en minä tiedä, huomasiko sitä sitten, mutta kyllä sitä vaan, niin no sitten kalastus oli vielä sitten, että siitä sai sitten ja, mutta sitä särvintä lisää niin, sitten. Niin. No teillä olitte nokkelia, kun omat tavat keksitte saada no, sitä ruokaa. Totta kai, se vaan, että se ei ollut tuota, kun ei ollut sitä venettä, niin sitä piti aina sitten käydä sieltä yhdeltä mieheltä lainaa sitten. Ja onneksi se sitten sanoi, että no sen kun meette vaan tuota sinne ja tiedettiin ne paikat, mistä sai niin, kalaa, niin. Isoja ahvenia tuommoisia. Niistä sai sitten hyvän keiton ja eikä sitä yhtään, sitä syötiin mitä saatiin sitten. Niin äiti teki niistä sitten. Niin ja sitä, mitä te soitte? Töntsyä? No se oli töntsyä, semmoista töntsyä, kun tuota, ja ruisjauhosta tehtiin semmoista ja kyllä. Mitä muuta siinä oli? Ruisjauhoa? No ei, vettä vaan tietysti ja suolaa vähän, että siinä. Että se oli niinku puuroa? Se oli kuin puuroa, niin. Aha. Ei siihen aikaan ollut, no kyllä sitä joskus sai sitten sitä kaurapuuroakin sitten, että tuot, siinä mielessä oli ihan hyvä, että vaihtele vaan ruokaa. Niin. Okei, eli hyvin pärjäsitte no, kuitenkin. No totta kai. Kerro, tässä on tännekin asti jaksenut olla. Ja nyt on tietysti hyvä, kun tosiaan nyt saa kaupasta niitä valmiiksi paketissa, niin se on. Joka päivä minäkin syön kaurapuuroa heti aamulla ensimmäisenä. Vuodesta? Mikä? No, 93 lähtien siitä on joka ikinen aamu. Joka aamu kaurapuuro. Niin kuin minäkin. Sillä mulla on nämä lihat kasvanut vähän siihen.